Tervetuloa Antikasipiittisten vlogien pariin, joo, täältä Norjan vieruskaupungista, Ukrainasta, joo. Tänään olisi bilepäivä, että kaveri täyttää vuosia. Ihan vitun monta vuotta, mä ymmärrän miksi pitää vielä tämmösiä lastenjuhlia, mutta ajattelin väsätä sille sitten jonkinlaisen lahjan tästä, että eiköhän ruveta tekemään sitä lahjaa tästä näin. Tässä olisi nyt tämmöstä jotain I love you baby lahjapaperia, vitusti sydämiä ja kaikkea ihanaa. Ja heitetään siihen nyt vaikka nyt ensimmäisenä tämmönen miesten vaippa. Tämmönen kuukausi vittu sidessä, että niin ainakin jotain, ettei tuu jotain hyödyllistä, ettei tuu pissahousuihin tai mitään sinne. Tai kuukausi. Sitten jotain vittu ukrainalaista paskarasvaa sinne, mä en tiedä. Brokton kyvenolle. Vittu jotain paskaa. En tiedä yhtään, että joku perserasva kuitenkin. En tiedä sitten, että sit siihen vois heittää vaikka vittu varusmies, että muistuttaa sitten hyvin näistä hyvistäkin tämmösiä niin varusmiespäiviä vielä. Voi vittu tuo savu jo. Oh shit. Ei vittu munakasta. No mutta heitetään sekin joukkoon, saata. Oh. Vittu vähän mällit sinne, saata. Näin. Se kato mehukasta syötävää sitten. Jos nälkä tulee, niin vähän tämmöstä munakasta sitten ja sit siihen voi laittaa jonkun elokuvan saatana, että Kenny would give a shit paskakomedia sinne, no niin, ja sit jotain hyödyllistä pitää olla totta kai, sadetakki, ettei sateella sitten sadeella alkaa sitten menemään huonosti ja heitetään siihen vaikka kaikin kruunajaiksi tämmönen vittu aikuiskoon vaippa sinne saatana. Oh, yes. Ehkä se on sit siinä. Ja ehkä se on vähän niinku tarvittis jotain niinku spicea vielä. No vittu, hapaneerot sinne vielä. Oh. Tässä olisi mun kaverille lahjoittama syntymäpäivä lahja, että yllätyslahja, että saa nähdä pitääkö. Harmi, että reaktiota ei varmaan pysty kuvaamaan, mutta kyllä mä ainakin olisin iloinen, jos mä tämmösen lahjan saisin. Joo. Varmaan piilotan tän jonnekin sängyn alle, katsoa jos se huomaa joku päivä ja sitten vie sille tämän niinku oikeeksi, ns oikeeksi lahjaksi. Jotain vitun suklaata samalla. Joo. Et tämmöstä tänään, tää on Niilo 33 täältä kiittää, että joo, Marko Boy Fan 27, joo. Welcome to the Anti 8-bit vlogs of Doom and stuff, joo, ja swag.